Naamamudassa. Tämä pikkulainen, jolla on laittanut maailma. Kyllähän meillä on ihan oikeasti noin suuret kädet. Tämä kaveri hallitsee pallon. Mutta ei jalkojaan. Tämä kaveri keksi onnistuneen rengäispotkun salaisuuden. Pane äiti maaliin. Jalkapallossahan on 2 osapuolta. Ihan kuin tuossa kulholla. Harjoituksessa voi hioa pelikäsiä, kuten rintapuskua. Ja pääpuskua. Haluatko se vai ei? Mä lähden kotiin. Pelin aikana pallo usein osuu torppaan. Mutta kovin usein suuren kato, tuo sähkö. Ja tulos on keskeyksessä 0. Piiliseinä 1. Jos ei ole palloa, voi aina improvisoida. Toki kivi ei kuitenkaan ole hyvä idea.